Kas inimesed siin istuvat ees või seal tahapool rohkem? Eest on arvas, nad ikka rohkem taga ees. Juhatus istub ees, teised istub ikka taga. Et neuvoston jäsenet istuu edessä, mutta rahvas sitten virolaiseen tapaan takana, voisiko sanoa ehkä myös suomalaisen. Mikko, voisitko sanoa, että kun mulla on sellainen tapa, että mä en halua huutaa ihmisen, niille tulee epäystäväinen olo, kun mä huudan, että istuu sen edessä, niin mä voin puhua hiljempaa. Kui voimalleksi siis tämä palupet homme-inimiset istukset siinä eespoolle, tai tähän hyytä? Ei tämä hyytä. Jah. Tämä oli yksi. Mä tuli vaikeammalta rääkkinä. Se on niin väikkä kirja, että siihen niin kerkeä akustiikka, jos se ei ole probleemi. Täällä on niin hyvä akustiikka, että ei tarvii huutaa. Ei niin kovasti. Tämä on taakajaminen, niin nähdään sitten internetiin ja sotaminen.